Hei, tästä menee yhdellä tyypillä jännä nimi. No? Saphy. No niin, hienoa. Katsotaan tuleeko nytten tälle videolle tuo, kun tuo tyyppi lähti taas äsken niinku Haukirannasta. Ihan vitun lujaa. Onko tässä mahdollista? Se on samantehoinen auto näiden mukaan, mutta se lähtee kuin Haukirannasta. Ja taas tää latauksessa menee jonkun aikaa vai? Noniin. Ei vittu, se lähti taas! Ja toinen! Mitä helvettiä? Tämiäks se mon teakki? Vittu, toki meni ohi. Ei Ilman vittu, 6 sekuntia kummallakin. No, tässä oli hieno kuvaus.